Hello, hello. Tervetuloa uuden jakson pariin. Mun nimi on Sinnu, tuottajana on Henrik Savola ja keskusteluvieraana tänään Saara-Maria Kuittinen. Tervetuloa. Kiitos. Tänään puhutaan uskovaisuudesta, uskovaisesta yhteisöstä, helluntailaisuudesta ja seksuaalietiikasta, mitä tällaiseen ja tällaisiin yhteisöihin liittyy. Sä oot kirjoittanut kirjan romaanin, Viekotus. Onneksi olkoon, se oli sun esikoisromaani. Joo, nimenomaan. Kiitoksia. Ja haluatko kertoa jotain muuta itsestäsi alkuun? Kuka sä oot? No, mä oon kirjailija, näytelmäkirjoittaja. Mä tykkään kirjoittamisesta tosi eri muodoissa ja tykkään myös urheilla kovasti. Nyt on hirveästi pelannut futista tänä kesänä. Mahtavaa. Joo. Joo. Mutta monenlaista kirjoittamista. Ja miten sä päädyit kirjoittamaan sitten Viekotus-kirjan? No, se oli semmoinen, mikä oli hyvin pitkään pyörinyt mielessä, siksi mä oon innoissani siitä, että mä sain sen ulos, koska ensimmäinen ajatus siitä syntyi yli 10 vuotta sitten, kun mä lähdin helluntaiseurakunnasta, ja se niin kuin lähti siitä semmoisesta tarpeesta, ehkä just nimenomaan sitä seksuaalisuutta käsitellä, ja sitä semmoisia niin kuin ahdistuksen tunteita, mikä liittyi siihen, kun oli pitänyt tukahduttaa seksuaalisuutta, mutta se oli pitkään holdilla, koska mä en niin kuin keksinyt suoraan sitä, että mikä on vähän niin kuin se tarinan muoto, mä halusin tehdä sen nimenomaan fiktioksi, ja sitten ehkä se, kun keksin ajatuksen, niin kuin, että mä lähestyn sitä eri hahmojen, eri äänien kautta, niin mä koin, että mä saan siihen niitä semmoisia nuansseja, mitä ehkä se tarina kaipaa, niin sitten se alkoi muuttumaan täksi paketiksi nyt niin kuin viime vuosien aikana. Joo. Mä oon tosiaan lukenut sen ja tuli aihe itseäkin lähelle, kun on näissä tämän tyyppisissä yhteisöissä pyörinyt aika silleen nuoruutensa. Ja se oli kyllä hyvä, siinä kuvattiin just sitä eri tapaa, miten, minkälaisen position ihmiset ehkä ottaa siihen aiheeseen. Ja siellähän oli niin kuin just mielenkiintoisia rooleja, että sitten kun se seksuaalikasvatus on tietyllä tavalla hyvin nimenomaan niin kuin pois painettua, tai seksuaalisuus on poissa silmistä ja poissa mielestä, niin sitten ihmiset kuitenkin ottaa siihen niin kuin erilaisia jotenkin reaktioita, ja että miten ne sitä asiaa käsittelee, miten ne painaa sen kokonaan pois, tai miten ne salailee sitä puolta itsessään, ja näin. Se oli tosi tunnistettavaa sinänsä. Okei, kiva. Ja sitten ehkä välillä just kun jotain tukahduttaa, niin ehkä se alkaa dominoimaan mieltä vielä enemmän. Sitten tulee semmoinen olo, että mä yksin painin tämän asian kanssa ja sitten se vielä paisuu isommaksi. Ja sitten ehkä semmoinen klaustrofobisuus siinä tulee, kun moni hahmo miettii vähän samanlaisia, mutta luulee miettivänsä sitä yksin. Nimenomaan, jep. Joo. Kerrotko sä jotain sun taustassa? Sanoit, että sä lähdit helluntailaisuudesta, joka on siis kristillinen herätysliike. Onko se herätysliike sanansa? Ja sitten, niin haluatko sä kertoa jotain? Mitä helluntailaisuus on? Miten sä lähit siitä? Miten sä olit siinä? Joo, mun vanhemmat on helluntailaisia, niin sitten on lapsuudesta asti ollut mukana seurakunnassa. Ja helluntailaisuus on niin kuin karismaattinen liike, nykyään ihan kirkkokuntakin. Ja silleen opillisesti hyvin lähellä toki muita protestanttisia niin kuin luterilaisuutta, mutta se on vahvasti yhteisöllinen, mikä on myöskin se, tietysti se kaunis puoli. Ja se, mitä mä välillä kaipaan, siinä mulla on tosi paljon läheisiä ystäviä ja perheenjäseniä, joita niin kuin tietenkin on ollut koko elämän mukana, kun on lasten leirejä ja muuta. Ja se yhteisöllisyys ja se, että on paljon vapaaehtoistoimintaa, semmoista talkoohenkeä, niin se on se kaunis puoli siinä. Ja tietyllä tavalla semmoinen, että vähän niin kuin kaikki saa myös jakaa sitä hengellistä puolta, että ei ole niin hierarkista, niin se on niin kuin niitä hienoja piirteitä. Mutta aina niin kuin tosi tiivissä yhteisössä varjopuolena saattaa tulla se, että se vähän tulee siihen yksilön tilaan. Ja tulee semmoinen voimakas sen sisäisen kohesion ehkä suojeleminen tai puolustaminen tai niin kuin jotenkin epäsuorasti myös samankaltaistetaan, kun sitten kaikki on niin lähellä. Ja tulee paljon ehkä semmoisia opillisia painotuksia niin kuin myös yksilöelämään, että näin pitäisi elää tai just seksuaalisuus pitäisi olla tällaista tai tuollaista. Niin mä sitten aloin kokeen, että mä en pysty allekirjoittamaan sitä, että mun yksilötilaan tullaan tai monia seksuaalieettisiä suht niin kuin ehkä tuomitseviikin tai ehdottomia linjauksia, niin mulla oli sellainen pitkä prosessi, milloin se oli aika silleen järkiperäinen ratkaisu lähteä. Et mulla on vieläkin kristillinen vakaumus, usko on mulle tärkeä, mutta mä koen, että se on enemmän mun henkilökohtainen asia, ja sitten ja vieläkin kunnioitan helluntailaisia, ja vieläkin pidän yhteyttä moniin ystäviin, ja vieläkin koen, että siinä on paljon kaunista. Niinpä. Miten sä koet, että toi, itse asiassa mä kysyin Instagramissa just pari tuntia sitten, että onko jollain kysymyksiä tähän aiheeseen liittyen tai helluntailaisuuteen liittyen, niin yksi kysymys oli just toi, että tohon liittyvä, että koetko, että sellaista yhteisöllisyyttä olisi saanut jostain muualta? Se on tosi hyvä kysymys. Ja mä uskon, että varmasti voisi ja niin kuin
se voi olla mikä vaan, vaikka urheilu, joukkue tai poliittinen ryhmä, mistä voi kokea sitä yhteisöllisyyttä. Mutta mä uskon, että myöskin sama haaste, mikä on hellontaalaisuudessa, on myös kaikissa yhteisöissä se, että niin kun aina saattaa olla vaara, että joko tullaan yksilön tilaan, tai sitten saattaa olla vaara, että tulee semmoista vallankäyttöä, missä myöskin niin kun satutetaan ehkä yksilön itsemääräämisoikeutta, ja myös eri yhteisöllä on niin kun erilaisia ja myös tosi samankaltaisia vajavaisuuksia siinä, että kuinka hyvät rakenteet on vaikka rakennettu siihen, että suojellaan yksilöä niiltä ylilyöneiltä. Että sitä samaa kuulee politiikasta ja elokuva-alalta. Ja mä niin kuitenkin tunnistin samankaltaisia asioita kuin hellontaalaisuudessa. Että mä, niin kun, mun mielestä ne ongelmat on myös hyvin samanlaisia. Että toki sitten uskon yhteisössä se haaste saattaa olla, että jos joku käyttää sitä semmoista hengellistä auktoriteettia vielä siinä sen häpeän ja syyllisyyden luomisessa vaikka, niin sitten siinä saattaa tulla niin kun voimakas konnotaatio. Mutta niinku, kyllä mä koen, että varmasti sitä positiivistakin yhteisöllisyyttä ihan yhtä lailla voi muualtakin kokea. Mutta mä myös oon niinku silleen optimisti, että myös konservatiiviset, tiiviit, hengelliset yhteisöt voisi rakentua niin, että kunnioitetaan yksilön oikeutta olla sellainen kuin hän on ja yksilön vapautta itse määrätä omasta elämästään, seksuaalisuudestaan ja silti pitää se kaunis puoli, mikä vaikka helluntaalaisuudessa on. Hmm. Että ei myöskään tarkoita sitä, että pitää välttämättä etsiä sitä yhteisöllisyyttä muualta. Että myöskin hengelliset yhteisöt vois muuttua turvallisemmiksi. Niinpä. Avaatko että mitä sä tarkoitat sillä, että yksilön omaa tilaa loukataan tai suojellaan sitä kohesiota sen kustannuksella, itsemääräämisoikeuden? Mulle oli sellainen niin kuin silmiä avaava kirja aikoinaan Janne Villaan sellainen hengellinen väkivalta, missä kaksi asiaa jäi mun päähän. Ensimmäinen oli se, että ei saa niin kuin, se on väärin, jos ei saa kritisoida auktoriteettiasemasta, ei saa niin kuin ylipäänsä esittää kritiikkiä, mutta myös se niin kuin oman tilaan tuleminen, ja siinä määritettiin se, että jos yhteisö tai auktoriteettiasemassa oleva vähän niin kuin alkaa määrittää sitä, että vaikka kenen kanssa saa mennä naimisiin, tai mitä sun seksi saa olla, tai jotain sun yksilöelämään liittyviä valintoja, niin silloin tulee vähän niin kuin omaan tilaan, ja sitten varsinkin uskon yhteisöissä, missä valitettavasti vähän niin kuin se häpeän tunne on semmoinen, mikä niin kuin nousee tai nostetaan, kun seksuaalisuus on kielletty, niin silloin se on vähän niin kuin sillä häpeällä kontrolloivaa niin kuin sen yksilön omien valintojen ohjaamista. Ja toinen ihminen, kuka on auttanut mua hahmottamaan tätä, on sellainen kuin Steven Hassan. Hän on lahkotutkija. Ja sitten häneltä on semmoinen niin kuin bite-malli, mikä tulee englannin sanoissa behavior, information, thoughts ja emotions. Ja sanoo, että silloin kun on tosi epäterve yhteisö, eli vähän niin kuin lahko tai kultti, missä se yksilön oma kokonaan autonomia tai vapaus valita on kokonaan supistettu, niin silloin nimenomaan kaikilla näillä neljällä sektorilla kontrolloidaan käytöstä tai saatu informaatiota tai ajatuksia tai tunteita. Ja sitten jotenkin se auttaa mua hahmottaa, että silloin ne on niin kuin tietyllä tavalla niitä palikoita, mitä mä tarvitsen, jotta mä voin tehdä itse autonomiset valinnat ja itse vähän niin kuin semmosia, että ne on varmasti mun vapaita valintoja ja tunteet on itse semmosia, mitä mä itse kuuntelen, eikä kukaan yritä manipuloida niitä. Mm. Miksi sä koet, että tätä tehdään tai miksi tätä tapahtuu, tätä niin, ikään kuin manipulointia? Varmaan se niin kuin lahkoissa, missä on joku kulttijohtaja, niin hänellä saattaa olla se oman vallan maksimointi siinä, mutta uskon, että monissa yhteisöissä, esimerkiksi helluntaalaisuudessa, mikä niin kuin valtavirta hellontaalaisuus ei näitä lahkon kriteereitä täytä, vaan se on vaan niin kuin konservatiivinen tiivis yhteisö, niin siellä mä uskon, että se ei kukaan pahantahtoisesti välttämättä sitä tee, että monella niin kuin lähtee vaan niin kuin pelosta tai suojelun halusta se, että jos sä uskot vaikka, että seksuaalisuus tai vaikka vapaa seksi vie sut helvettiin, niin sit sä niin kuin suojellaksesi toista ihmistä yrität kontrolloida hänen seksuaalisuuttaan, ja sitten se myös niin kuin auttaa ymmärtämään ihmisiä ja vahvistaa sitä empatiaa, kun ymmärtää, että ei nekään ihmiset, jotka ehkä yritti ohjata mun seksuaalisuutta, usein sitä pahantahtoisesti tehnyt, vaan ihminen niin kuin toistaa oppimaansa. Mutta myös mä uskon, että kaikella väkivallalla on kierre, myös hengellisellä väkivallalla. Että jos itse on kuullut niin kuin hyvin ehdotonta mustavalkoista opetusta, vaikka jos lapsuudessa on vaikka peloteltu helvetillä, niin mä uskon, että sellainen ihminen saattaa myös herkemmin niin kuin toistaa sitä eteenpäin. Että ei välttämättä niin kuin edes niin tietoisesti, mutta sitten vähän niin kuin tulee sellaisia opittuja malleja, ja sitten nimenomaan siitä tulee semmoinen kierre. Nimenomaan. Ollaan niin kuin, se on vaan tapa, niin, joka on koodattu vähän niin kuin niin itseen tapa toimia. Mutta nyt kun puhutaan just kristillisistä tiiviistä yhteisöistä, puhutaan lahkosta, mikä se määritelmällinen ero on, koska sitten näitä uskonnollisia tiiviitä yhteisöjä on kuitenkin Suomessa niin kuin varmasti todella, todella paljon, lahkoja vähän vähemmän varmaan, niin
mitkä on niin kuin merkittäviä eroja? Koska monen, mä siis pohjustan sen verran, että monen mielestä, kelle sitten taas uskovaisuus ei ole kauhean tuttua, niin voi näyttää tosi moni asia. Esimerkiksi helluntailaisuus näyttäytyisi ehdottomasti lahkolaisuutena. Mm. Niin, toi on totta. Ja sitten se, mikä Stephen Hassan on kiinnostavaa, hän niin kuin sanoo, että lahkot tai kultit ei välttämättä edes ole uskonnollisia. Että voi olla myös poliittinen tai vaikka sen psykologinen tai joku self-help-kultti. Mm. Että tietyllä tavalla se on enemmän, ja mun mielestä se on niin kuin tosi hyvä mittari se, että jos terve yhteisö, oli se mikä yhteisö tahansa, niin pyrkii niin kuin vahvistamaan sen yksilön kriittistä ajattelua ja vapautta toimia niin kuin hän haluaa toimia. Ja sitten sillä skaalalla, mitä niin kuin lahkomaisempaan menee tai sulkeutuneempaan menee, sitä enemmän yrittää aktiivisesti tukahduttaa sen yksilön mahdollisuutta tehdä itsenäisiä päätöksiä tai ajatella kriittisesti tai kritisoida. Ja sitten se on jotenkin niin kuin se positiivinen puoli siitä, että kun on ollut sellaisessa yhteisössä, missä mikä myös niin helluntailaisuus on skaala, sen sisään mahtuu niitä semmoisia, mikä niin kuin pyrkii aktiivisesti rajoittamaan, ja sitten taas semmoisia, niin kuin, jotka pyrkii tukemaan ihmisen kriittistä ajattelua, mutta kun on myös ollut sellaisessa yhteisössä, missä vähän niin kuin on huomannut, ettei ollut mahdollisuutta vaikka kritisoida, niin se oma vähän niin kuin tuntosarvet tunnistaa sellainen vääränlainen toiminta on tullut herkemmäksi, että sitten jos olisi vaikka poliittisessa liikkeessä tai työpaikalla, missä niin kuin olisi samanlainen ilmapiiri, niin kävelee sieltä tosi nopeasti pois. Mm, niinpä, joo. Sitten IG:ssä tuli myös kysymys, että miten helluntailaisuus eroaa evankelis-luterilaisuudesta? Selkeät semmoiset opilliset erot on, että luterilaisuudessa on lapsikaste, helluntailaiset kastaa sitten, kun ihminen itse sanoo, että mä haluan mennä kasteelle, ja sitten helluntailaisuus ja muut karismaattisiksi kutsutut liikkeet, ne niinku painottaa pyhää henkeä, ja sitten vaikka niinku, pyhän hengen toimintaa, kielillä puhumista ja sellaisia, niinku, mitä Paavalin kirjassa esimerkiksi puhutaan, niin ne on varmaan semmoisia isoimpia eroja, ei niin kuin ole juuri muuta, mutta sitten toki niin kuin enemmän sitä kulttuurista eroa, että sitten luterilainen liturgia on eri, ja sitten helluntailaisessa vaikka niin kuin paljon sitä bändimusaa, ja sitten ehkä sen juontorakenne erilainen, ja uskotaan sen yleiseen pappeuteen, että vähän niin kuin kuka vaan voi opettaa raamattua. Toki niin kuin luterilaisessakin aika paljon on myös sitä, mutta sitten, niin sitten ei välttämättä kaikki ole teologiaa opiskelleita, jotka vaikka opettaa. Mikä joskus on myös se haaste, että sitten riippuen yksittäisen seurakunnan siitä rakenteesta, että kuinka hyvin ne vaikka huolehtii, että kuka tahansa ei mene mikkiin sanomaan mitä tahansa, niin sitten saattaa olla myös semmoisia ylilyöntejä, että joku voi mennä mikrofoniin hengellisellä auktoriteetilla sanomaan jotain sellaista, mikä taas niin kuin loukkaa tai tuomitsee ihmistä. Mm. Minkä sä määrittelet, tai voi olla ihan yleinenkin määritelmä, hengelliseksi väkivallaksi tai seksuaaliseksi väkivallaksi uskovaisissa yhteisöissä? Niin on aika vaikeita niin kuin määritellä. Ehkä mun mielestä just syyllisyyden ja häpeän niin kuin tunteiden aiheuttaminen tai syyllistäminen on niin kuin sellaisia, mitä on ehkä helppo tunnistaa. Että jos joku tulee suoraan sanoa, että se on mitä sä teet on väärin tai tulee niin kuin siihen tilaan. Mä en tiedä sitä määritelmää niin selvästi, mutta mä jotenkin niin kun, se on ehkä jotenkin myös sellainen subjektiivinen kokemus tietyllä tavalla, että jos joku tulee. Ja sitten ehkä niin kun liittyen henkisen ja hengellisen väkivallan ero ehkä se, että nimenomaan hengellisessä se tehdään niin kun Jumalan nimeen tai raamattuun tai johonkin hengelliseen auktoriteettiin tai tekstiin vedoten sanotaan, että sun pitäisi tehdä noin tai näin tai sä oot vääränlainen tai sä et ole tarpeeksi hyvä. Niin se on tietyllä tavalla samanlaista henkistä painostamista ja ihmisen vähättelyä, mutta sitten käytetään semmoisia hengellisiä termejä siihen. Joo, niinpä. Ja sit sen takia kysyin, koska mä mietin sitä, että kun seksuaalisesta hengellisestä väkivallasta tulee mieleen tosi rajoja mielikuvia, mitä se joskus tietenkin onkin, niin kuin hyväksikäyttöä ja kaikkea tällaista, mutta sitten monesti mulla on sellainen olo, että se on jotenkin, nimenomaan toi häpeän ja syyllistämisen mittarit on aika hyviä, koska se on jotain niin kuin laajempaa, sellaista hienosyisempää, miten se vaikkapa se seksuaalisuus, ihmisen seksuaalisuus tukahdutetaan. Niin, ja se on jotain, mitä mä halusin myös käsitellä siinä kirjassa, että koska hyvin vähän tapahtuu sellaista, että joku tulisi mikrofonista sanomaan vaikka helluntaiseurakunnassa, että näin sinun pitäisi tehdä tai hankin pidempi hame, jolloin se, mitä enemmän tapahtuu, on sitä epäsuoraa, jolloin loppujen lopuksi alkaa vähän niin kuin itse omaa käytöstään niin kuin muuttamaan, jotta se olisi oikeanlaista. Ja varsinkin, jos on vähän niin kuin, mä koen, että
jos on paljon semmoista, että vaikka seksuaalisilla asioilla pelotellaan, ja semmoinen ehkä painotus on, että vähän niin kuin se olisi meidän haluista semmoinen, mikä meitä kontrolloi enemmän, se painotus välillä, mä koin, että oli helluntaiseurakunnassa, niin silloin siitä tulee automaattisesti semmoinen, että ihminen alkaa niin kuin itse kuuntelemaan niitä omia seksuaalisia tunteita, että voi ei, nyt mun pitää tukahduttaa tämä on varmaan joku huono, joka vie mua pois. Ja silloinkin se on se, että silloin mä vähän niin kuin itse alan kontrolloimaan omaa seksuaalisuuttaan. Se tulee monen epäsuoran viestin kautta, mutta sitten yhtäkkiä se olinkin minä, joka vähän niin kuin tein sen, että syyllistin itseni, jolloin siitä on hyvin paljon vaikeampi saada kiinni, että minkä tämän aiheutti. Nimenomaan, joo. Ja sen takia varmasti tosi moni ihminen, joka kuuntelee tämänkin jakson ja elää tällaisissa yhteisöissä, niin sanoisi, että tämä ei koske meidän yhteisöä. Mm-hmm. Että meillä ei ole mitään näin rajua, koska se on nimenomaan ehkä sellaista, että se jotenkin menee sinne yksilön vastuulle jollain tavalla. Ja ei tapahdu mitään sellaista, niin kuin nimenomaan ylilyöntejä ei tapahdu, vaan se on sellaista hienosyistä, mitä jätetään sanomatta, mistä ei vaan niin kuin puhuta, mitä kun ihminen tuo jotain esiin, seksuaalisuudesta, vaikka miten siihen reagoidaan, vai reagoidaanko mitenkään, ja niin kuin sellaisia tosi pieniä asioita. Ja sitten semmoinen, mikä on niin kuin yhteiskunnassa muutakin ongelma, mutta uskon yhteisössä, missä on vahvat gender-roolit, niin kuin sukupuoliroolit, niin saattaa olla voimakkaampi, että saattaa korostaa vaikka miehen seksuaalisuutta enemmän kuin vaikka naisen, jolloin se, mikä siinä tapahtuu myös, on se, niitä epäsuoria semmoisia vihjauksia, että vähän niin kuin naisen vastuulla on enemmän huolehtia, että mies ei saa seksuaalisia ajatuksia ja pystyy keskittymään Jumalaan, tai sitten ylipäänsä se, että tulee semmoinen tyhjä tila naiselle, että seksuaalisuudesta ei puhuttu, niin sitten miten sä löydät niitä sanoja itse määrittää sun omaa seksuaalisuuttaan niin mitä sä haluut, niin myös ne on niitä semmoisia, että se saattaa myös sukupuolittua, ja jolloin se on vähän niin voimakkaampi taakka tietyllä tavalla naiselle niiden sukupuoliroolien vahvistamisten kautta. Niinpä. Jep, joo. Koetko sä, että tuota tapahtuu helluntailaisuudessa paljon, että sitä miehen seksuaalisuudesta puhutaan enemmän? Se on taas sellainen skaala, että niin kun se on niin kun tietyllä tavalla se potentiaali helluntai-seurakunnissa, mä uskon, muuttuu paremmaksi, että siellä on todella liberaaleja ajattelijoita, kriittisiä ajattelijoita, jotka yrittää aktiivisesti muuttaa seurakuntia turvallisemmaksi, mutta sitten siellä on niin kun samaan aikaan todella, todella konservatiivisia ääniä, jota mun mielestä ei tarpeeksi voimakkaasti tuomita niiden liberaalien suulla tietyllä tavalla, jolloin ne vähän niin kuin pääsee vaikuttamaan. Ja varsinkin sosiaalisen median kautta saattaa tulla hyvin mustavalkoisia vaikuttajia, jotka saa äänensä niin kuin kuuluviin isommin kuin mitä he edustaa vaikka edes koko liikettä. Mm. Ja silloin tietyllä tavalla se, että siitä seksuaalisuudesta tulee semmoinen lyömäase, että vaikka se olisi pieni marginaali, jolla on todella tuomitsevaa, niin sitten ne saa niin kuin itseään suuremman tilan. Ja sitten se on siinä ehkä se haitta, mutta kyllä ne sukupuoliroolit on, ja sitten mä uskon, että kyllä ne aina vaikuttaa, jos vähän niin kuin on semmoinen, että odotetaan, että sun pitää käyttäytyä tietyllä tavalla sun sukupuolen edellyttämällä tavalla, tai toistetaan ehkä niin kuin yhdenlaista narratiivia siitä, mitä sun pitää olla, tai näytetään vaikka avioliitto ainoana tilana, missä seksuaalisuutta saa toteuttaa, niin sitten tulee semmoinen tyhjiö, missä ei ole tilaa etsiä itseään tai etsiä identiteettiään, jos et ole juuri siinä avioliittomuodossa, mitä katsotaan ainoaksi oikeaksi. Niinpä. Miten sanoisit, että mitkä on, toi varmaan on yksi toi, että onko avioliitossa, niin, tai mitkä sä ajattelet, että on niitä tärkeimpiä, ikään kuin opillisia kappaleita, mitkä estää sellaisen turvallisen tilan syntymisen? Se on kiinnostavaa. Mä yrittänyt tätä pohdiskella, että mistä nimenomaan se nousee noissa konservatiivisissa seurakunnissa ja uskonyhteisöissä se seksuaalisuuden niin kun määrittäminen niin tiukkaan raamiin. Mm. Niin ainakin mun mielestä helluntailaisuudessa kumpuaa tosi paljon tietyllä kulttuurisidonnaista ja ehkä Yhdysvaltojen politiikan polarisoitumisesta, koska ei niin kun raamattu niin paljon puhuu seksuaalisuudesta. Siellä puhutaan oikeudenmukaisuudesta hyvin paljon enemmän kuin seksuaalisuudesta, mutta sitten jotenkin se, missä noustaan taisteluun noissa konservatiivisissa yhteisöissä, on se seksuaalisuus jostain syystä. Ja sitten tietysti se niin kuin isoin epäoikeudenmukaisuus tällä hetkellä kohdistuu sateenkaareviin seurakunnissa, varsinkin helluntai-seurakunnassa, ja se tekee mut todella surulliseksi, että kun tällä hetkelläkään ei ole tilaa kuin naisen ja miehen avioliitolle, niin se luo sellaisen tyhjön, missä sateenkaarevilla, niin kuin jos sä oot sateenkaareva helluntai-seurakunnassa, sun pitää joko valita sun rakkaan
yhteisön tai sun identiteetin välillä, ja se on aika niin kuin kohtuuton valinta. Mutta myöskin se oppi tietyllä tavalla siitä, että seksi kuuluu avioliittoon, vaikka se ei ole enää välttämättä niin voimakas kuin mun nuoruudessa sunnuntaiseurakunnissa, niin silti se ehkä luo semmoisen perustan, että sun pitää alkaa tukahduttaa kaikkea seksuaalista ennen kuin sä oot naimisissa. Mutta sitten tietyllä tavalla meidän seksuaalinen kehitys alkaa kuitenkin aikaisemmin, ja sitten pitäisi olla tilaa niin kuin etsiä sitä, mikä tuntuu hyvältä ja pahalta, ja löytää sille sanat rauhassa, ja löytää semmoinen parisuhde tai läheisyyden muoto, mikä tuntuu itsestä hyvältä. Niinpä. Ja ylipäätään oppia kuuntelemaan omaa kehoa. Niinpä. Ja toisaalta myös omaa moraalia jollain tavalla. Sä sanoit, että paikantuus aika paljon näissä liikkeissä nimenomaan sinne Yhdysvaltojen politiikkaan. Koska mä oon miettinyt tuota samaa, että miksi seksi ja sen kontrollointi nousee niin keskiöön. Se on tosi mielenkiintoista, että itsekin on ollut siis häpeäkseni voi myöntää, mutta siis monissa keskusteluissa, missä on spekuloitu ihmisten seksielämää, niin kuin silloin, kun olin näissä kyseisissä piireissä, niin se on aika jotenkin silleen hurjaa ja vähän niin kuin tai niin kuin nyt ajateltuna silleen perverssiä, että ja sitten vielä silleen, niin kuin, että on kuitenkin ollut paljon tilanteita, missä on saattaa olla, että ne seurakunnan auktoriteettiasemassa olevat ihmiset spekuloi nuorempien ihmisten niin kuin seksuaalisuudella, seksielämällä ja tällaisella, mikä on nyt jotenkin sille aika niin kuin absurdi ajatus ja hankala ajatus ajatella, mutta sitten se oli jollain tavalla niin kuin normi, että se sallitaan jotenkin sen seksuaalisuuden kautta kontrollointi niin paljon. Ja sitten se usein kääretään semmoisen niin kuin auttamisen tai suojelemisen kaapuun, milloin se ei vaikuta vallankäytöltä. Mun mielestä Janne Villa puhui sen hengellisen väkivallan kirjassa, oli joku holhoavaa vallankäyttöä tai semmoista, että nimenomaan semmoisesta on vaikeampi saada kiinni tai nähdä se semmoiseksi, että tässä tultiin mun tilaan, jos joku on silleen, että hei, mä oon vaan huolissani susta, kun sulla on tämä parisuhde, joka ei ole vielä avioliitto ja mahdollisesti harrastat siinä seksiä, niin tai jonkun esirukousaiheen sanominen ja sitten se onkin niin kuin tietyllä tavalla juoruamista samaan aikaan, niin se on totta, että ja sitten se niin kuin sumentuu se, että kuinka paljon sä voit tehdä yhteisössä niin, että sä vaan niin kuin huolehdit toisesta ja missä kohtaa sä meet sit toisen tilaan, niin se helposti sumentuu noissa tosi tiivissä yhteisöissä. Niinpä. Ketkä sun mielestä käyttää sitä valtaa? Se on tosi hyvä kysymys, koska mun mielestä vallankäytön muotoja on niin paljon, ja ehkä me on helpompi aina tunnistaa semmoinen niin kuin joku statuksen saama valta, että jos on vaikka pastori tai sitten on jossain työpaikalla johtaja, niin toki semmoisella ihmisellä aina on eniten valtaa, ja silloin siellä on myös suurin vastuu, mutta on myös niin kuin niin paljon sosiaalista valtaa, että jos jollain on vaikka niin kuin karismaa tai ystäviä tai kontakteja, niin sitten ihmiset helpommin kuuntelee, haluaa sen ihmisen mielisuosioon, jolloin ei niin herkästi vastusta sellaisen ihmisen sanaa, jolloin semmoisella ihmisellä saattaa olla vaikka jossain kaveripiirissäkin tosi paljon valtaa. Esimerkiksi, niin kuin, että kenen tökeröön käytökseen vaikka herkemmin puututaan, niin semmoinen, kenen suosiossa kaikki haluaa olla, niin sellaisen tökeröön käytökseen ei yhtä helposti puututa, jolloin se luo sitä semmoista tarpeetonta valtaa. Ja sitten varsinkin niin kuin helluntaiseurakunnissa, mutta monissa muissakin yhteisöissä on paljon semmoisia pienryhmiä, jolloin ne pienryhmät usein sit saattaa mennä semmoinen virallisen vallankäytön ulkopuolelle. Ja sitten ei välttämättä ole senkään vertaa rakenteita. Ja sitten joku keittiötiimin vetäjä tai sitten jossain vapaaehtoistoiminnassa joku vapaaehtoistoiminnan vetäjä, niin sitten jos se alkaa käyttäytyä tökerösti tai tulee toisen ihmisen tilaan, niin mikä mekanismi on sitten sellaiseen valtaan puuttua? Ei välttämättä kauhean hyvä. Niinpä. Jep. Ja siellä se just hajaantuu ehkä aika, se hajaantuu holtittomasti se valta vähän niin kuin. Joo. Ja sit se on taas niin kuin mun optimismi-ideaali kaikissa yhteisöissä, että mä uskon, että sitä turvallisempi yhteisö on, mitä paremmin jotenkin ennaltaehkäisevästi jo rakennetaan niin kuin sitä, että kenenkään valta ei kasva suureksi, mutta myös sellaisia mekanismeja, että miten puututaan sitten, jos jotain on satutettu tai jonkun tilaan on tultu tai joku on kokenut jonkun tilanteen ahdistavaksi, niin sitten niin kuin mä uskon, että joskus uskonyhteisöt saattaa vähän kuin olla ylioptimisteja, että meillä on tämä sama usko ja me ollaan kaikki niin kuin täällä hyvän puolella, niin sitten semmoista ei tapahdu, jolloin silloin ei rakenneta niitä rakenteita. Mutta sitten onneksi niin kuin me ollaan yhteiskunnassa herätty monella sektorilla siihen, että niitä rakenteita pitäisi olla. Mm. Että ei tarvitsisi mennä siihen tilanteeseen, että jotain satutetaan, vaan pystyttäisiin puuttuun jo ennen kuin ketään on satutettu. Niinpä. Sä puhuit sateenkaarevista ihmisistä, jotka ei ehkä ihan tunnista sitä perus nainen mies avioliitto systeemiä. Miten sä koet, että
ollaanko, minkä takia helluntailaisten tai muiden konservatiivisten uskonyhteisöjen, minkä takia heidän niin kuin pitäisi muuttaa tuota näkemystään, että siis esimerkiksi että avioliitto on miehen ja naisen välinen asia ja seksi kuuluu ainoastaan siihen. Mun mielestä se, että se on ehkä ainoa tie tehdä täysin turvalliseksi se yhteisö kaikille jäsenilleen, koska jopa helluntaiseurakunnat tällä hetkellä tiedostaa, että heillä on tosi iso osa sateenkarvia seurakunnassa. Silloin kun mä olin vielä nuori, niin sitten oli jotenkin semmoinen keskustelukulttuuri, että esitettiin, että kaikki on heteroita, jolloin niin kuin tietyllä tavalla se on niin kuin positiivisempi suunta jo, jos voi näin sanoa, että se keskustelu on, ja on paljon niin kuin kaapista ulos tulleet helluntailaisiakin, jotka vielä toimii yhteisöjen sisällä ja yrittää aktiivisesti luoda itselleen tilaa, mutta niin kuin ei ole mahdollista, että se olisi sateenkaareville turvallinen ja hyvä yhteisö, jos samaan aikaan opetetaan, että sä oot luonnoton ja väärä. Ja sitten kun se on niin kuin Raamatun tulkintaa tietyllä tavalla, ja Raamattua voi tulkita eri tavalla, että mulle särähtää korvaan tosi voimakkaasti, jos vaikka Päivi Räsänen sanoo, että Raamattu sanoo näin, koska tietyllä tavalla se, miten vaikka jotain, mitä tahansa tekstiä luetaan, niin se on aina sitä, että kuka on kirjoittanut kelle, missä asiayhteydessä, ja Raamatussa ja uskonnollisissa teksteissä se on, että mitä se tarkoittaa meille 2000 vuotta myöhemmin, kun tämä on kirjoitettu, niin sitten se on semmoista, mitä niin kuin jatkuvasti tulkitaan, niin kuin esimerkiksi naisten asemaa on parannettu, kun on hoksattu, että ei ehkä tulkita ihan kirjaimellisesti, mitä Paavali korintolaisille kirjoitti siitä, että nainen vaietkoon seurakunnassa. Helluntailaiset on jo siinäkin niin kuin avartanut katsettaan ja luonut tilaa naiselle olla tasa-arvoisemmin yhteisössä, niin sitä samaa työtä mä toivoisin, että tehtäisiin myös sateenkaarevien puolesta. Niinpä. Ja toi, että kun katsotaan Raamattua, vaikka tämä nyt tietenkin särähtää sit monen konservatiivisemman ihmisen korvaan, mutta jotenkin se, että sit aina kun sanotaan Raamatusta jotain ja pidetään sitä niinku absoluuttisena totuutena se jotenkin, miten itse sitä tulkitte, niin se on aina jotenkin hurjaa silleen, että tai mulla tulee siitä tulee kyllä niinku lahkovipat, koska kaikkea tekstiä, mitä me katsotaan, me tulkitaan sitä, tai joku on meitä ennen tulkinnut sitä ja katsonut sitä ja lukenut sitä ja jotenkin niin siitä tulee jotenkin sellainen kontrolloinnin viba mulle itselle ainakin, että sitten kun sanotaan vaan, että tässä on tämä lause ja näin tämä vaan on, ja tämä on niin kuin puhdas tulkinta, mikä mulla on. Ja sitten kun niin moni sanoo sitä, että oma tulkinta on niin puhdas, ja sitten kaikista eri uskonnoista vielä oma tulkinta Jumalasta on, niin kuin, se on se absoluuttisesti oikea. Kun sitten on niin kuin sairaan paljon, niin moni ajattelee, joka ajattelee hyvin eri tavalla, että mulla on se tulkinta tässä. Ja aina se tapa taas niin kun sulkee pois mahdollisuuden kriittisille kysymyksille, ja sitten aina se on niin kun huono signaali, oli se mikä tahansa, vaikka jollain olisi absoluuttinen totuus poliittisesta ideologiasta, että juuri näin meidän pitäisi tätä yhteiskuntaa ajaa, eikä ota siihenkään kriittisiä ajatuksia vastaan, niin se on tietyllä tavalla se sama malli, mitä myös monissa uskon yhteisöissä on, että vähän niin kun oman erehtyväisyyden ja kaiken sen tekstinkin erehtyväisyyden tunnustaminen on mun mielestä ihan terveellistä. Niinpä, jep. Pakko kysyä sellainen, että onko mitään, mitä sä ajattelet helluntaisalaisuudessa tai muissa konservatiivisissa yhteisöissä on todella hyvää ja arvokasta, hienoa tai tavoiteltavaa jollain tavalla seksuaalietiikan osalta? No on varmaan paljon kauniita asioita, mitä sanotaan. Se tulee vääräksi vain silloin, jos niitä sanotaan ainoana oikeana. Jos sanoo vaikka, että on kaunista, että nainen ja mies voi mennä naimisiin ja elää avioliitossa ja huolehtia lapsistaan, niin sehän on kaunis asia. Moni on heteroavioliitossa ja huolehtii lapsistaan, ja se on hienoa. Ja sitten toki niin kuin sitten siitä, se mikä kaunista on, niin on paljon lapsille tekemistä ja huolehditaan lapsista ja lasten turvallisuudesta, niin se on niin kuin, siinä on paljon kaunista asiaa, mutta se ei ole sellaista, mitä ei myös olisi yhteisössä, jotka ei ole konservatiivisia hengellisiä yhteisöjä. Et nimenomaan ei siellä ole kaikki pahaa, vaan enemmän hankalaa on se, jos tehdään yhdestä mallista ainoa malli. Et se on ehkä vain se. Ja sitten tietyllä tavalla niin kun monet asiat, mistä vaikka varoitellaan, esimerkiksi se sukupuolitaudit, niin kaikki on samaa mieltä siitä, että sukupuolitaudit on ikäviä. Ja sieltä mutta se, millä tavalla vaikka puhutaan helluntaiseurakunnan tai konservatiivien yhteisöjen seksuaalieettisissä lausunnoissa, niin sitten vähän niin kuin ylikorostetaan niitä pahoja asioita. Tulee pitkä semmoinen litania kaikista ikävistä asioista, mitä voi tapahtua seksissä. Ne ei välttämättä ole paikkaansa pitämättömiä. Ne on asioita, mitä voi tapahtua, niin kuin, että on pedofiliaa ja kaikkea ikävää, mutta
jos ne paisutetaan vähän niin kuin silleen, että tämä on suurin osa seksistä, tai se alkaa kuulostamaan siltä, niin sitten jää pois se tila siltä positiiviselta, ja tulee semmoinen pelko ja ahdistus, että mun pitää jotenkin varoittaa seksiä, kun on näin pitkä lista kamalia asioita, mitä voi tapahtua. Niinpä, joo, justiin toi. Että ei ole faktuaalisesti välttämättä väärin, mutta just se, että minkälaiseen merkityksen ne saa kontekstista, kuinka ison painoarvon. Ja suhteessa siihen, että miten laaja asia seksuaalisuus vaikka on. Sitten joku pedofilia tai seksitaudit on niin kuin tosi marginaali osa sieltä. Yksi tosi tärkeä jossain tilanteessa, mutta ei ehkä sellaisessa laajemmassa seksuaalikasvatuksessa, paitsi sukupuolitaudit, mutta kuitenkin. Niin. Ja sitten mä mietin sitä, että se kun jotenkin, tai mua on häirinnyt sitten siinä vaiheessa, kun omat silmät niin sanotusti avautui, ja sitten kun on opiskellut psykologiaa, niin tuli mieleen, että jotenkin monella tavalla myös vääristynyt, ei taaskaan valhetta välttämättä, mutta jossain, mutta vääristynyttä käsitystä siitä, että mitä just tällaiset asiat aiheuttaa, mitä aiheuttaa seksi avioliiton ulkopuolella tai seksi harrastaminen monen ihmisen kanssa tai saman sukupuolta olevan ihmisen ja kaikki niin kuin nämä, niin sitten se, että niihin on niin kuin jotenkin ladattu sellaista jotain tosi negatiivista, mitä ei ole kuitenkaan ihan sanottu, että millä tavalla se ihmistä hajottaa. Mutta sitten ylläpidetään sellaista ajatusta, että se on jotenkin tosi hajottavaa, ja sen ajatuksen ylläpitäminen mun mielestä tekee siitä hajottavaa. Eli se, että jos ihminen uskoo, että se oikeasti hajottaa mut, että mä harrastan seksiä jonkun muun kuin muussa tilanteessa kuin avioliitossa yhden ihmisen kanssa, niin kyllä se sitten oikeasti myös hajottaa, koska silloin toimii omien arvojensa niin kuin vastaisesti. Mutta sitten kun tavallaan mun mielestä, tai mun niin kuin näkemyksen aika laajan nykynäkemyksen mukaan, niin kuin siinä ei ole kauheasti hajottavia elementtejä, ellei toinen ihminen ole perseestä tai kohtele niin kuin tosi väärin. Niin, ja sitten se, mikä niin kuin mun mielestä on se ikävä asia, mikä siinä käy, on tämmöinen kierre, että eka jos on silleen, että ei saa ajatella seksiä ja mieluummin pistää korvat kiinni koulun seksuaalivalistuksella ja tulee vähän niin kuin semmoinen pelottelu, niin sitten ei välttämättä tule itselle niitä termejä, millä puhuu, että mikä tuntuu musta hyvältä, mutta ei myöskään tiedä, miten varoa just sellaista seksikokemusta, missä mua vaikka satutetaan, niin on paljon haavoittuvaisempi ajautumaan myös sellaiseen seksiin, missä mua satutetaan. Ja sitten ihminen varmaan niin kuin, sitten saattaa mennä sinne ja sitten tulee sellainen kokemus, että voi ei, ne oli oikeassa, nyt mä olin tässä huonossa seksikokemuksessa, mä sain seksitaudin, koska en tajunnut, että kondomi on hyvä asia. Niin sitten palaa yhteisöön ja on silleen, että voi ei, en enää harrasta seksiä. Se on niin kuin yksi tapa, mitä saattaisi tapahtua. Mutta mitä esimerkiksi mulle tapahtui myös ekan seksikokemuksen ympärillä oli, että vaikka niin kuin oli tehnyt sen tietoisesti ja oli sitä mieltä, että tämä on nyt jees, niin se jotenkin alitajuisesti nousi silti, että voi ei, nyt jotain pahaa tapahtuu, mä saan vähintään aitsin. Koska niin kuin se määrä, miten peloteltiin, että jotain pahaa tapahtuu, paisuu päässä niin isoksi ja se semmoinen niin kuin ahdistuksen kokemus, mikä siitä seuraa, että sit joutuu niin kuin tasapainottelemaan nautinnon ja ahdistuksen kanssa yhtä aikaa. Ja sitten se matka, niin kuin, mulla on ollut pitkä tajuta, että se on tosi ikävää, että mun niin hauraaseen tilaan kuin mun seksuaalisuuteen on tullut niin, että mun pitää aktiivisesti yrittää karistaa sitä ahdistusta pois, ja että mun kesti niin pitkään löytää itse se, mistä mä tykkään, ja löytää ne sanat. Et se on ikävää, että se matka kestää niin pitkään, ja se mua harmittaa. Niinpä. Miten sä koet, että sä pääsit siinä asiat eteenpäin? Miten sä kamppailit sen ahdistuksen kanssa? Miten se meni? Mua on aina auttanut kaikissa asioissa se, että mä opiskelen tai luen. Et mitä enemmän mä saan informaatiota, niin sitä enemmän se hahmottaa ja sit auttaa hahmottaan. Ja se eka oli tietyllä tavalla just se oman tilaan tulemisen niin kuin oppiminen, mutta sitten tietyllä tavalla myöskin, sit kun lukee myös seksistä ja lukee vähän niin kuin jälkikäteen ne, mitä en saanut kuunnella seksuaalivalistuksessa, niin sitten tulee semmoinen olo, että hei, mä oon nyt kontrollissa tässä. Ja sitten niin kuin, ja sit mä uskon myöskin se, että mielen ammattilaisten pariin meneminen on aina todella tärkeä juttu, että löytää sen, että mistä nämä häpeät ja ahdistukset kumpuaa ja saa niin kuin ulkopuolista apua siihen myös. Niinpä. Jep. Se on myös mielenkiintoista jotenkin, että miten tämä on jotenkin kiinnostavaa, kun tämä on niin erilaista, koska kun on jutellut myöhemmin, kun tästä yhteisöstä on irtaantunut, niin erilainen ehkä mainstream-nuoruutta elävien ihmisten kanssa. Ja sitten on tajunnut, että sen mua on itseään helpottanut, jollain tavalla niin kuin helpottanut se ajatus, että okei, joo, mä en saanut niin kuin oppia näitä asioita ollenkaan hyvin, ja niin kuin, että just
just niin kuin ei oppinut tuntemaan itteensä tai nauttimaan omasta kehosta. Mutta sitten jollain sadistisella tavalla olen saanut hyvää mieltä siitä, että toisaalta aika harvalla on mennyt se kovin niin kuin putkeen. Silleen niin kuin, että ehkä että seksuaalikasvatus on ylipäätään ollut aika huonoa. Ei kaikissa, mutta se on ollut tosi paljon sen vastuulla, että onko perhe jotenkin todella niin kuin hyvä ja avoin ja lempeä ja lämmin näiden asioiden suhteen ja valmis. Mutta sitten aika monesti ehkä sitten jotenkin se koulun seksuaalikasvatuskin on ollut aika jotenkin ehkä karmeata tai ei-puhuttelevaa tai ei oikeasti niin kuin auttanut nuoria eteenpäin. Niin, siinä on ollut varmaan tosi iso ero ja onneksi niin kuin ehkä nyt vähän parempaa on, mutta myöskin muut representaatiot, niin kuin miten elokuvissakin, mä oon välillä niin kuin palannut katsoa jotain ysärileffoja, niin huomaa senkin eron, että miten se naisen rooli ja naisen nautinto on ollut niin kapea, miten sitä ei näytä alkuunkaan, niin kyllä silläkin on niin kuin vaikutus, hyvin silleen negatiivinen vaikutus, että sitä semmoista vääränlaista roolitusta ja vääränlaisia odotuksia ja muuta niin kuin on tullut monessa tuutista, ja siksi on tosi tärkeää, että sitä puhutaan niin kuin monella sektorilla, että elokuvat alkaa näyttää eriltä, ja myös seksuaalikasvatus kouluissa paranee, ja sitten toivon mukaan uskon yhteisöt myöskin niin kuin avartaa sitä, miten asioista puhutaan. Niinpä, jep. Hei, mäpä katson, mitä kysymyksiä tuli Instagramissa aiheeseen liittyen. No tää on ehkä tässä on kysytty tälleen, mutta mä teen tähän pienen lisäyksen. Täällä on kysytty tälleen, että millaista on alkaa näkemään, että Jumala tai Jumalakuva on eri asia kuin yhteisön normit. Millaista on alkaa näkemään, että Jumala on eri asia kuin yhteisön normit? Joo, se on kiinnostava. Mulla oli kans just sellainen prosessi, että kun just seurakunnassa on tosi paljon vapaaehtoistyötä, niin moni myös niin kun väsyy siinä, että vaikka ei ole oppia, että sun pitäisi tekemällä pelastua, se ei ole se oppi, mutta koska ihmiset tekee niin paljon, niin siitä tulee vähän niin kun ryhmään kuulumisen. Ei edellytys suoraan, mutta semmoinen, että sä niin kun teet paljon, koska se on sulle tärkeä yhteisö ja sä teet Jumalalle ja muuta, niin myöskin alkaa näkee itseänsä sen tekemisen kautta. Niin sit mulle oli tosi tärkeä, kun mä opiskelin Briteissä, mä kävin välillä anglikaanikirkossa, jossa sitten se opetus, ainakin siinä, missä mä olin, oli tosi paljon semmoista, että puhuttiin vain niin kuin kristinuskon ydinsanomasta siitä, vähän niin kuin mitä Jumala on tehnyt, mitä Jeesus on tehnyt, jolloin se painotus oli, että se aktiivinen tekijä oli Jumala, ja minä sain enemmän olla se vähän niin kuin vastaanottava siinä hartaudessa niin kuin siinä, ja siinä uskossa. Niin se oli vähän niin kuin ehkä mulle se prosessi, että semmoisesta, että minä joudun tekemään ja minä joudun koko ajan muuttamaan mun käytöstä tai että mä en ole tehnyt tarpeeksi tai mulla on vääränlaisia ajatuksia siihen, että kristin usko on oikeasti usko siitä, että Jeesus kuoli ristillä meidän syntien puolesta. Se on niin kuin se kristinuskon sanoma periaatteessa. Se ei vaadi tekemistä ihmiseltä, mutta sitten niin kuin yhteisössä ne painotukset tosi paljon eroaa. Ja sitten se kertoo ehkä siitä, että ja se avasi mun silmiä myös sille, että yhteisössä, myös uskon yhteisössä, mutta myös muissa, ne on aina ihmiset, jotka satuttaa tietyllä tavalla, ja että et se niin kun, nimenomaan se hengellinen väkivalta on jonkun ehkä rikkinäisen ihmisen tapa omassa rikkinäisyydestä kumpuavaa, mikä sitten rajoittaa mun vapautta, mutta sitten se niin kun auttaa erottamaan sen, että mulla voi olla mun oma uskonnollinen vakaumus ja mun oma usko, ja sitten se on eri, kun, ja mun ei tarvitse niin kun lähteä koko kristin uskosta pois, jos mä en allekirjoita sellaista toimintaa, missä mun tilaan tullaan. Mm. Niinpä. Jep. Joo. Ja mitäs sitten, jos mietitään tähän, no toi varmaan on kaiken pohja siihen, mutta miten sä itse koet, että millaista se seksuaalisuuden hahmottaminen eri tavalla, miltä se tuntuu siinä yhteisössä, vai oliko se vielä siinä yhteisössä, kun sä aloit hahmottaa, että tämä ei meikään niin kuin näin, olit se vahvasti? Mä niin kuin lähdin ensin ja sitten tein niin kuin sen oman prosessini ehkä sen jälkeen, mutta mun silmät oli auennut esimerkiksi, miten tuomitsevasti puhuttiin vaikka sateenkaarvista jo silloin, kun mä olin yhteisössä, ja se oli ehkä ennen kuin se liittyi mun omaan seksuaalisuuteen, niin liittyi vain siihen, että mä tajusin, että sillä hiljaisella mukanaololla mä myöskin allekirjoitin sellaista ehdottomuutta. Et se ei, vähän niin kuin mä olin ajatellut, että mä oon tällainen tosi avarakatseen, niin kuin mä en aktiivisesti ketään tuomitse. Mut sitten mun yksi ystävä tuli mulle ulos kaapista, ja se pelkäsi, se tyylin täris pelosta. Ja mä siinä hetkessä tajusin, että se näkee mussa sen koko yhteisön ja kaikki ne kerrat, kun häntä on tuomittu. Niin mä jotenkin tajusin, että se ei riitä,
että mä yritän, en aktiivisesti ketään tuomitse, vaan että myöskin hiljaisuus, samalla lailla kuin hiljaisuus kiusaamistilanteessa, on myös niin kuin tietyllä tavalla myötäilemistä. Että jos mä en pysty allekirjoittamaan sitä seksuaalietiikkaa ja sitä, miten sateenkaarvia kohdellaan, niin mä en voi olla mukana. Ja sitten ehkä silloin vasta mulla avautui vahvemmin oma tila niin kuin myös omalle seksuaaliselle etsimiselle. Et toki niin kuin sitä ennen oli ollut jonkun verran, mutta se oli helpompi ehkä sen jälkeen, kun oli lähtenyt. Mm, niinpä. Jep. Joo. Sitten tuolla on tällainen kysymys, että onko liikkeessä, nyt puhutaan helluntailaisuudesta, onko liikkeessä pääosassa Jeesuksen sijaan heidän oma NS-alakulttuurinsa? Tuossa on tosi isoja eroja seurakuntien välillä. Kyllä niin kuin helluntai-kirkko on se niin kuin valtavirta kirkko, joka on niin kuin tehnyt tosi paljon sen eteen, että niillä on selkeä oppi ja yrittää huolehtia siitä, että seurakunnissa opetetaan sitä, ja tehnyt myös paljon tekoja sen eteen, että ei, et jos on joku hengellinen opettaja, joka käyttää valtaansa väärin, niin hänet siirretään sivuun ja muuta, niin silloin se usko Jeesukseen ja se uskon harjoittaminen on keskiössä. Mutta koska se on sellainen skaala, mihin mahtuu myös paljon vähän niin kuin pieniä yhteisöjä, semmoisia myös uuskarismaattisia, mitkä ei vähän niin kuin edes välttämättä sano olevansa helluntaalaisia, mutta on vähän samankaltaisia, niin sitten taas niissä saattaa se yhteisön tekeminen, tai jopa jos on joku yksi karismaattinen johtaja, niin hänen mielihalut tulla keskiöön, että et se on semmoinen, että siihen mahtuu vähän kaikenlaista. Ja sitä on hirveän vaikea eritellä, että missä on mitäkin, mutta mä toivon, että se järkevä laita saisi ääntä voimakkaammin kuuluviin, jotta niin kun, se tekisi silloin turvallisemmaksi sitä kaikille. Mm. Miten se tapahtuisi, että järkevä laita saisi ääntä kuuluviin? Mun mielestä se on niin kun, just niissä semmoisissa pienissä asioissa, että nimenomaan, että ei riitä, että sä vaan oot hiljaa. Että silloin jos esimerkiksi esimerkiksi mun mielestä Tapio Puolimatka on sellainen blokkaaja, jolla on tosi semmoista rikkovaa settiä, niin mä näin esimerkiksi konferenssissa hänen kirjansa myynnissä, ja hänellä on mun mielestä todella loukkaavia sanoa esimerkiksi seksuaalivähemmistöistä ja tarpeettoman semmoista kärjistävää kieltä, niin mua hämmästyttää, että miksi hän saa sen tilan. Se, että vedettäisiin linjanvetoa, että virallisissa vaikka helluntaiseurakunnan tapahtumissa ei myydä hänen kirjojaan. Ja esimerkiksi mä myös törmäsin sellaiseen kirjaan kuin Mark Driscoll, joka puhuu siitä, että naiset on miehen alamaisia, ja se on niin kuin äärimmäisen omituista opetusta, ja hän on joutunut Yhdysvalloissa niin kuin pastorina marginaaliin, mutta silti hänen kirjansa saattaa löytyä myynnistä niin kuin herätyskristinoista helluntai- tai vapaakirkon kirjamyynnistä, ainakin helluntailaisten, niin sitten just tommoset on sellaista epäsuoraa niiden tuomitsevien äänten niin kuin tilan antamista, että pitäisi aktiivisemmin mun mielestä siirtää niitä sivuun, jotta se tulisi turvallisemmaksi. Niinpä. Kenen rooli se sun mielestä on siirtää niitä? Mun mielestä se on niille, jotka käyttää sitä virallista valtaa, esimerkiksi just helluntai-kirkon johto ja sitten paikallisseurakuntien johto. Mutta myöskin media on niinku vallankäytön muoto, että kun on myös kristillisiä medioita, niin mun mielestä sielläkin pitäisi miettiä sitä, että kuka sitä valtaa käyttää, kelle annetaan tilaa puhua. Ja niin se on aina semmoista. Se ei ole yksinkertaista, koska nimenomaan sosiaalinen media on vähän niin kuin ei kenenkään maata, mutta sitten myöskin sosiaalinen media myös mahdollistaa sen, että sä voit käyttää omaa somekanavaa pastorina vaikka tuomitsemaan sellaisen, joka blokkasi jotain, mikä vaikka satuttaa ihmistä. Mm. Niin myös silloin sä niinku myös teet tilaa turvallisemmaksi mun mielestä sillä tavalla, että aktiivisesti tuomitsee syrjivän käytöksen. Mitä mieltä sä oot esimerkiksi siitä, että onko Päivi Räsäsellä oikeus sanoa sen, että homous on syntiä? Mä uskon hyvin laajaan sananvapauteen. Mun mielestä on yhteiskunnassa tosi tärkeä, että ei pitäisi kovin herkästi olla rajaamassa sananvapautta, mutta mun mielestä se, mitä voidaan tehdä, on rajata ihmisen tilaa puhua. Et se, mitä mä toivoisin, on, että mediatkin antaisi isompaa huomiota uskon yhteisössä oleville sateenkaareville ja niille, jotka tekee aktiivisesti työtä sen eteen, että uskon yhteisöt olisi turvallisia kaikille. Et mun mielestä kun Vola nostaisi niille ja pienentäisi Päivi Räsäseltä, niin se olisikin niinku semmoinen teko, mikä tekisi keskustelukulttuurista ja turvallisempaa. Mut nimenomaan se mun mielestä on hölmöä, että Päivi Räsänen saa loukkaavalla räksytyksellään tehdä sitä sananvapauskeskustelun. Et mun mielestä se on ikävä valinta häneltä, että hän kokee sen kutsumuksekseen, vaan jatkuvasti käyttää loukkaavia sanoja, koska
on hyvin paljon keskeisempiäkin asioita, mihin voisi keskittyä. Mutta mä toivoisin, että nimenomaan sit kaikki muu antaisi huomioon niille, jotka tekee tilaa turvallisemmaksi, ja sitten se olisi enemmän keskustelun keskiössä, olisikin vaikka sateenkaarevat uskon yhteisöissä. Niinpä, tuo on hyvä pointti, että mihin se keskustelu myös viedään, mm-hmm. ja kuinka paljon siihen otetaan sit niinku just kierroksia niin päivin sanomisiin. Koska sehän menee just siihen herkästi, että ei saa sanoa mitään, ja sitten tulee ihmisillä tulee sellainen vastareaktio, vaikka ei olisi ehkä ihan samaa mieltä Räsäsen kanssa, mutta sitten tulee sellainen vastareaktio, että okei, että no kyllä pitää saada sanoa, ja sitten niinku pitää saada myös sanoa homoista sitten tälleen ja näin, joka menee sitten vähän niin kuin huti siitä oikeasti aiheesta. Niin, ja sitten voi keskustella ylipäänsä, että sanan vapauden arvo on siinä, että me voidaan vastustaa totalitarismia ja me voidaan vastustaa sitä, että kukaan ei nimenomaan käytä valtaansa väärin. Niin sitten voi miettiä, että onko siitä hyötyä, että saa sanoa loukkaavia sanoja. Niin kuin, että miksi pitää olla puolustamassa ihmisen oikeutta käyttää loukkaavia sanoja niin voimakkaasti. Ja se, että siitä tehdään niin kuin uskon kysymys, se on taas semmoinen niin kuin tarpeeton kärjistys, että monessa seurakunnissa on silleen, että nyt meidän uskoa vainotaan ja valtion instituutiot meidän uskoja vastaan. Se on hyvin huolestuttava piirre mun mielestä, semmoinen niin kuin semmoinen polarisoituminen ja semmoinen ja niin kuin, vähän niin kuin eriytyminen siitä, että vähän niin kuin valtio olisi meitä vastaan, koska se on paikkansa pitämätöntä. Siinä on vastakkain se, että valtion tehtävä on myös yrittää suojella vähemmistöjä syrjimiseltä, ja se on se, missä se Päivi Räsäsenkin keissi on lähtenyt. Et on äärimmäisen tärkeä valtion huolehtia, että jokainen on turvassa, ja silloin siinä ei olla Päivi Räsäsen uskoa vastaan, eikä kenenkään uskonnon vapautta olla riistämässä, mutta valtio yrittää tasapainotella eri oikeuksien ja vapausten välillä. Mm. Niinpä, jep. Ja ehkä tuossa on just hankalaa se, että kun Päivi Räsänen, niin kuin sanoit, kokee kutsumuksekseen sen asian, että se on kutsumus ja se on niin kuin oikeudenmukaisuuden ja paremman maailman ja niin kuin Jumalan mielenmukaisen maailman puolustamista, niin se on jotenkin todella hankala, siihen on niin kuin, siitä on hankala lähteä edes vastustamaan. Niin, mutta mun mielestä voisi eniten vastustaa sillä, että se edustaa yhtä hyvin fundamentalistista raamatun tulkintaa, mä oon kristitty ja Päivi Räsänen ei edusta mua, niin se, että hän on niin kuin nyt kaikkien kristittyjen puolella, ja semmoista retoriikkaa mun mielestä voisi myös aktiivisesti, ja monet liberaalit kristityt tekeekin, että nimenomaan haastaa sitä, että onko se nyt Jumalan puolella vai kannatatko sä vaan sitä muutamaa Paavalin lausetta sieltä raamatusta. Mm, niinpä, jep. Joo, toi on hyvä, ihan hyvä pointti, että tuoda nyansseja esiin. Mä en tiedä, miten paljon sitä esimerkiksi helluntailaisuudessa on, että tietenkin luterilaiset seurakunnat ainakin Helsingissä niin on kuitenkin selkeästi puhuu vaikka näitä lausuntoja vastaan ja ottaa kantaa, mutta miten sä näet laajemmin? Se yksi kirja, mikä on tehnyt mut todella iloiseksi, on Patrick Tiaisen Taivaan ja helvetin väliltä. Joo. Se on niin kuin just nimenomaan karismaattisista liikkeistä, niin kuin helluntailiikkeissä ja muista olevien sateenkaarevien tarinoita. Ja siellä esimerkiksi Lauri Koittola ja moni nimenomaan myös nostaa sateenkaariteologiaa ja nimenomaan helluntailaisina sitä raamatun tulkintaa niin, mihin mahtuisi sateenkaarevat. Että kyllä sitä keskustelua on tosi niin kuin enemmän kuin silloin, kun mä olin seurakunnassa, ja se tekee mut tosi iloiseksi ja tuo toivoa. Mutta kyllä niin kuin kyllä siinä on varmaan vähän pidempi matka kuin luterilaisella kirkolla on ollut, koska ne, jotka uudistaa mitä vaan uskon yhteisöä, mutta varsinkin tosi konservatiivisia, niin ne saa varmaan aika laista shittiä niskaansa, että se, niin kuin, se konservatiivinen laita on hyvin ärhäkkä ja sitten joutuu painimaan niin kuin hyvin yksin. Ja sen takia mä just toivoisin, että myös uskon yhteisöjen ulkopuolelle tulisi tukea niille, jotka yrittää niitä uskon yhteisöjä uudistaa, koska se on varmaan aika yksinäinen työ. Mitkä sä koet, että on siellä, mitä siellä näissä konservatiivisissa käsityksissä homoudesta tai muistakin asioista, mitä siellä syvimmillä jotenkin puolustetaan, että ei pystytä näkemään sitä, että kuinka väkivaltaista se on tehdä niistä elämän ja kuoleman, taivaan ja helvetin syntisyyden kysymyksiä siitä, että kenen kanssa harrastat seksiä tai näin. Mä uskon, että ainakin se kärkkäys, millä sitä keskustelua käydään, kumpuaa hyvin jakautuneesta politiikasta, että se ei ole niin, koska Raamattuun mahtuu hyvin monta muutakin aihetta, niin se on erikoista mun mielestä, että se, että Paavali roomalaiskirjassa ja korintolaiskirjassa sanoo
miesten kanssa makaavista miehistä, niin se nousee niin keskiöön. Se on niin kuin erikoinen painotus, että sitä pitää niin voimakkaasti taistella. Niin mun mielestä se nimenomaan ehkä kumpuu enemmän siitä, että monet kristityt, konservatiiviset kristityt on ehkä kokenut sen, että oma usko on ollut isommassa osassa yhteiskuntaa, nyt se on pienemmässä osassa, ja sitten on paljon sellaisia johtohahmoja, varsinkin Yhdysvalloissa, mutta myös täällä, jotka niin kuin vielä kärjistää sitä keskustelua entisestään, että meidän pitää nyt valtionkin tasolla olla puolustamassa tätä kristillistä uskoa, mikä on mun mielestä erikoista, koska nimenomaan Suomi takaa sen uskonnonvapauden, jokainen saa elää sen oman vakaumuksensa mukaan, mutta mun mielestä hienoa on valtio, joka antaa tilan myös ihmisille, joilla on eri vakaumus ja eri maailmankatsomus ja eri arvot elää omanlaista elämää, niin se on niin kuin tarpeetonta mun mielestä lähteä ajamaan sitä oman semmoista oman vakaumuksen uskoa koko valtion asiaksi. Niin, mutta mun mielestä nimenomaan ehkä se kärkkäys, millä sitä käydään, nousee sieltä. Mutta sitten kyllä niin kuin helluntaiseurakunnissa ja just tommoisissa konservatiivisimmissa on niin kuin kirjaimellisempi raamatun tulkinta kuin ehkä jossain muissa kirkkokunnissa, jolloin sitten nimenomaan se ääni nousee siitä, että kun täällä nyt näin sanotaan, niin meidän on sen mukaan toimittava. Mutta sitten siellä sanotaan myös korintolaiskirjeissä, että orjat pysyköön orjina, mutta harva on sitä ajamassa eduskuntaan. Et kyllä se on aina silleen, että joku asia vain nyt on noussut. Ja seksuaalisuus ehkä nimenomaan, se on historiassa ollut myös tietyllä tavalla kontrollin keino, vaikka ei kukaan sano aktiivisesti sitä, mutta koska se on niin henkilökohtainen sektori, niin sillä saa ihmisen tietyllä tavalla toimimaan sen yhteisön sääntöjen mukaisesti, kun on se häpeä tunne ja semmoinen, että mun pitää nyt itse mun käytöstä koko ajan muokata. Ja niin, niin sitten seksuaalisuus jostain syystä aina niin kuin historiassakin nousee semmoiseksi tietyllä tavalla kontrollin välineeksi. Niinpä. Ja sitten varmaan tulee ihmisillä, joilla on konservatiivisempi näkemys siitä, että mitä seksuaalipolitiikkaa meidän tulisi harjoittaa, niin sitten siinä on menty heidän näkökulmastaan ikään kuin takapakkia varmaan jo jonkin aikaa, tai varmaan aika pitkän aikaakin, niin just, että tuleeko siitä sellainen olo, että tämä on slippery slope, että tässä mennään vaan niin kuin ihan oikeasti, että nyt lähtee kontrolli. Joo, ja on kiinnostavaa, että just toi argumentti aina niin kuin nousee, että, ja varsinkin Yhdysvalloissa, kun sitä seurasi, niin oli just se, että jos ja just se on niin argumentointivirhe, että just jos samaa sukupuolta olevat saa mennä naimisiin, kohta saa mennä naimisiin tuolin kanssa, niin siinä ei ole mitään loogista yhteyttä niin kuin siihen, että asia muuttuisi pahemmaksi, mutta silti nimenomaan otetaan se pahin kauhukuva, että mihin tämä nyt voisi mennä. Mutta se on myös äärimmäisen loukkaavaa nimenomaan, jos ajattelee vaikka sitä saman niin kuin, avioliittokäsityksen, että uudistettiin niin, että se on tasa-arvoista, niin sitten yhtäkkiä niin kuin kauhistellaan ja vähän niin kuin alennetaan myöskin ihmiset jonkun esineen levelille. Että se on tosi ikävää, että myös semmoista retoriikkaa nousee. Niinpä, joo, ihan niin kuin järkyttävää. Ja sitten just toi, että sille ei ole, siinä ei ole mitään yhteyttä. Ja sitten, että kyllähän koko ajan asiat muuttuu ja säädetään uusia lakeja, mitä liekään. Että sittenhän kaikesta voi, tai kaikestahan kyllä tehdäänkin sellainen niin kuin kalteva pinta, että sitten tämä lähtee menee. Aina jos ihminen ajattelee jostain asiasta ihan eri tavalla, mihin suuntaan sitten kuitenkin yhteisönä muututaan, niin sitten siitä tulee totta kai aina sellainen tunne, että nyt tämä menee ihan niin kuin päätyyn asti, kun tämä on yksi väärä suunta, mutta se on kuitenkin niin kuin yksi askel aina. Että ei jotenkin, että kun tällaista voi tapahtua, niin kai me pystytään niin kuin palaamaan, jos on tarve ja niin poispäin. Niin, ja sitten kun niissä on oikeasti nyansseja, että kun jokainen mun mielestä joko tai kysymyksiä, edes abortti ei ole sellainen, vaikka se jakaantuu semmoiseksi, kun se on aina, että no missä kohtaa, missä kuussa, mistä syistä. Ja monet niin kuin meidän ihmisyhteisön lait ja uudistukset on nimenomaan erilaisten, että kuunnellaan asiantuntijoita ja mietitään, että mikä on paras tapa, miten meidän yhteisössä on paras olla. Niin valitettavasti sosiaalinen media ja meidän kuppikuntaisuus tällä hetkellä niin kuin tekee kaikesta joko tai kysymyksiä, vaikka ne ei sitä ole. Ja nimenomaan myös tuo kristillinen kärjistynyt seksuaalietiikka tekee myös semmoisia joko tai kysymyksiä paljon monimutkaisemmista asioista. Joo, nimenomaan. Ja tämä on nyt ehkä vähän sellainen, mä en tiedä, onko tämä törkeä sanoa näin, mutta kun mulla on vähän sellainen ajatus, että sitten kun nimenomaan kun sitä seksuaalietiikkaa ei ole uskovaisessa yhteisössä oikein opetettu, että ihmiset ei ole oppinut kuuntelemaan sitä niin kuin itseään ja omaa niin kuin mieltä ja kehoa ja suoraan sanottuna ajattelemaan itse, että kun se on tullut niin kuin ulkoa päin se ohjaus ja sitä on omaksunut vaan auktoriteettiin perustuen, niin kuin auktoriteettien takia, niin sitten mulla tulee jotenkin tuosta väkisin se ajatus, että silloin se oma moraalinen pohdinta on myös herkästi tosi mustavalkoista, kun sitä ei ole ehkä niin kuin oppinut silleen, tiedätkö, niin kuin sillai rämpimään siellä harmaan sävyissä, mikä on tosi
tosi raskasta, mutta toisaalta tosi antoisaa, että miettiikin niitä, että mitä jos tapahtuu tällainen poikkeus ja mitä sitten, ja ei ole niin jotenkin harjaantunut ehkä siitä, niin on ehkä jotenkin helpompi myös ajatella, että asiat on joko tai, että tämä on täysin, abortti on niin täysin paha, tai jos ei ole, niin sen täytyy olla silloin täysin hyvä. Tämä on nyt tällaista omaa tulkintaa, mutta... Niin se on totta, ja sitten mun mielestä niin kun myös kärjistettynä myös suostumukseen liittyvä keskustelu on siitä, saattaa pahimmillaan olla mun mielestä, että jos tehdään kaikesta seksistä väärää, niin sitten miten sä niin kun erotat suostumuksen vastaiseen suostumukselliseen tiltavan niin kun sekä niin kun itse, että mä saan sanoa, että hei, tää, nyt sä et kuunnellut mua, mutta myöskin, että tietää toisen suostumuksen, niin kun, että se on myös semmoista, että siihenkin liittyy nonverbaalista viestintää ja semmoista, että osaa sanoa ja osaa kuunnella ja muuta, mutta sitten taas, jos tehdään kaikesta seksuaalisuudesta väärää, niin sitten välttämättä miten nuori oppii vaikka niinkin tärkeän asian kuin suostumuksen, on mun mielestä semmoinen aika tärkeä kysymys. Niinpä, jep. Joo, meidän täytyy ruveta lopettelemaan pikkuhiljaa, mutta mulla oli joku vielä kysymys, minkä mä halusin kysyä täältä. Tämä ei liity seksuaalisuuteen, mutta voi liittyä. Mutta tämä oli tällainen kysymys, onko jotain, mistä irtaantuminen on tuntunut kivulialta tai vaikealta, kun jätti uskon asiat? No sä et ole jättänyt uskon asioita, mutta ehkä yhteisön. Niin, se on kyllä monimutkainen asia. Mä oon pohtinut sitä, että identiteetti on vaikea asia. Että nimenomaan se, että kun on kuitenkin se, kuka mä oon, on muotoutunut tosi paljon siinä yhteisössä ja niiden ihmisten ympäröimänä, missä mä oon ollut. Niin välillä, kun on nimenomaan niin jakautunut, että mä saatan olla paljon ympäristössä, missä on tosi uskonnotonta, niin välillä mä vaan jätän kertomatta sen helluntaalaisuuden siksi, kun mulla saattaa olla tosi negatiivinen reaktio ja aina jaksa ottaa sitä vastaan. Ja myös se tuntuu jotenkin loukkaavalta mun läheisiä kohtaan, että tulee vaikka tosi antagonisoiva reaktio ihmisiltä, jolloin mä jätän kertomatta sen, mutta silloin mä jätän vähän niin kuin osan itsestänikin pois. Niin se on niin kuin kiinnostava asia. Ja sitten välillä, kun nimenomaan käy vaikka tervehti ystäviä tai niin kuin, niin, jotka on taas helluntaalaisia, niin mä niin kuin näen vähän niin kuin rinnakkaistodellisuuden, mikä on niin lähellä ja mihin on paljon niin kuin semmoista, mikä on itselle tärkeä, mutta ei kuitenkaan tietää, että ei voi palata varsinkaan tämän nykyisen arvomaailman kanssa, niin sitten se on vaikea. Siinä on sellainen tietynlainen haikeus, että varsinkin meidän jakautuneessa maailmassa joudut joko olemaan vähän niin kuin yhtä asiaa täysin, vaikuttaa välillä siltä, ja sitten pitää niin kuin aina leikkaa yksi osa pois, vaikka me ollaan niin kuin aika monimutkaisia ihmisiä, ja mä uskon, että monilla meillä niin kuin identiteetti muodostuu tosi monesta osasta, mutta välillä niiden yhteensovittaminen on vaikeaa. Niinpä. Hyvä vastaus, kiitos. Hei, kiitos paljon. Kiitos. Keskusteluvierailusta. Tämä on ollut todella mielenkiintoista, ja varmaan olisi voinut jatkaa vielä pidempäänkin, mutta joo, tämä oli tosiaan tuossa. Mistä hei sun kirja voi tietenkin lukea, mutta sitten sua voi seurata Instagramissa? Joo, Saaramari Official, ja kirjaa voi ostaa saaramariakuittinen.com, mutta kirjakauppoihin saa myöskin tilattua. Kiva. Kiitos, ja hei, kiitos kaikille katselijoille ja kuuntelijoille. Mä oon Sinnu, Henrik tuottaa, ja laittakaa kommenttia, mitä ajatuksia tämä herätti, että onko näiden keskusteluiden perusteella helluntailaisuus lahko vai eteen mielestä. No, te teette sitä päätä, joku tutkija sen päättää, mutta kuullaan, nähdään taas seuraavien mielenkiintoisten aiheiden äärellä. Moido! Moi.